Ja se on muuten jo huomattavasti. Ja homma sen Gracias.
Pidä, pidä! Ja on siis kun jatketaan. Ja tyylikkäys. Korkeon rasoon. Ja tulee ylös. Ja näin. Moisen lausta. Ja se oli tempauksyrityksensä 56 kiloa. Ja siellähän se kerran se käytiin siellä puntaroimassa. Thank you.
Alas! Tää on hyvä. Valtterilta. Jaksaa pitää nää otot siinä, niin onko se kyllä. Pois vaan. Joo. Liikettä. Onnistat. Joo joo, joo joo. Pää, pää, pää. Hyvää tasapainottelua yhdessä siinä. Alas. Tää onnistunut aloitusvaltio. Mä en sanoa. Joo, kaksi ja kaksi on. Apetyvi. Apetyvi. Alas. Ja kovaa taistelua sieltä kyllä päästä. Tällä kertaa loppui puhtaa. Mastersin SE. Mastersin SE myös. Mene vaan. Ja helposti Harri tyyppelee sen. 3 kiloa Mastersin. Loppuasti. Pystyy vaan. Ja tyylikkäästi Harri 80 kiloa nostaa. Tämä on monen kertaa ollut Harrin takia. Alas! Ja hyvää perustaa. Ja pommi varmaan on jostain vielä. Mikäpä sinä vastaassa ei ole pohja. Siellä pysyy kyllä, vaikka askeli on se, että tämä on hyvä. Syty nosto kolmolla. Ja nosto onnistuu varrella 73 kiloa. Thank you.
Alas! Ja on näkynyt, että se liikkuu ja kyllä tulee kotakseen viimeiseen. Mitä vetää? Kunnolla. Kuparoppaa. Jep! Hyvä! Jäisikö rauhassa? Käden töihin! Alas! Valitettavasti tällä... Pystyy vaan.
Alas! Tempausta alla 60 kiloa ja 65 kiloa. Ja täällä sitten viimeistellään tempausurakoin 70 kiloa. Kästi juoni nostaa ja on nyt tullut. Mä lähdetään tosta. Ja kyllä kästi aloittaa Juhani Suominen työntöön. Olipa harmittavan lähellä, mutta tällä kertaa se ei valitettu. Thank you.
Koski. Alas! Näin Paulus nostaa onnistuneesti aloituspainoa. Vähän siinä jää potku vajaaksi. Ja tämä on henkilökohtainen ennätys ja rauta. Tehoja siihen on. Ja ylös! Otatko? Potku alle. Alas! Kova. Kova on taistelu, mutta valiite. Hyvin liittuu ja tuomari ääni 3-0 hyväksyy. Tähän jää vielä eteen, onneksi yksi yli. Tulee se sieltä nyt. Anna mennä! Ja näin, jos on kiteen paljon vaikea sinne takaa. Mun tuosti. Mä näin tein. Mitä niin? Ylös, moi. Ja sitten kova ponnistus. Hyvä. Ja tyyppi. Nostaa 95 kiloa suorille. Kaikki perhi sieltä nyt. Loppuvasti vaan. Mieltä lähtee. Ja ylös sieltä noin. Ja sitten siihen pohjistukseen. Kaikki peli jaloilla jaloilla. Ole siellä! Hyvä Antti, jes! Yes. Ja tyyli, että kyllä sarjaa jatkaa. Vietä kangasta. Mitä vaan? Ja vielä tällä kertaa pysyy onneksi kilpailu ja tulee vielä ja... Ja näin Jaakko Kemppe avaa on. Ja näin Jaakko selvittää myös 65. Ylöspäin vaan. Ja puristuksia. Noin. Isosti ilmaa, kova ponnistus. Pitelee, pitelee. Alas! Ja näin Jaakko selvittää vaatioon. Onnistuu. Ja helppo. Ottiin vielä vahvaan. Ilmaa on, anna mennä vaan. Ja helppo. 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 Ja helppo.
pausa. Ei se valitettavasti tänään pysy.